Mitäs täällä löytyy? No nyt kerkii. Siinä. Kauppias. Hullu avaaja. Niin, mä kuvasin äsken tuon tuossa. Mikä, mistä se tämä on? Hullu avaaja. Eismo vai? Se on kun pullo ootta, niin käypi tälleen loppuun. No, siellähän on. Harvinaisuus. Onko tämä ihan se? On se ykkö. On. Joo. Mutta kuus seinen. Tää just sitä, jos tarkoitit nuo pikkuset, kun ne ei niinku tee sitä, kun ne tuijottaa ihmetelleen kaikki. Pikkulapset just ihan innoissa ja tapittamaan, että kun vanhemmat rettuuttaa näin, niin ei kun jää, voi katsoa taaksepäin. Niin, että nyt kaikkia muuta. Torille, kerran Kuopion kaupungin toriin muuttamisesti. Eikö se ole nyt myöntänyt parikymmentä tonnia siihen, että rahkeista kehittää vähän? Niin palkkaisivat vähän, että maksisivat aina muutaman tunnin käy soittelemassa. Niin, nyt se on se elokarjomarkkinat, niin sua piti ihmiseksi tulla soittelemaan. Niin. Tarjotaan äänentoisto ja lavaa, että saa piti tulla soittamaan mitään korvausta sitä. Niin, niin. Tähän toriin. Niin. Niin, silloin, onko se nyt tämä pullopuulla vähennyskuppi? Niin, just tämä musiikki, niin kuin kaikista muista ammateista tietysti. Niin. Kaari, kun kaikki putkimies tulee sen veristä on satasin, kun lähtee. Niin. Ne musiikkihommat, kun 100 vuotta olet soittanut. Pääsit jonnekin menet töihin, niin ei tarvi mitään alussa osata. Niin, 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 sitten musiikki, että tietenkin muukin taitoa. Se on ammattitaito vaatii, mitä harva oppii, niin sitä ei maksa mitään. Pemelikin, että annahan meille vähän. Tää on tarkka, kun moni ei ottele kuulla. Siitä otetaan vähän seroja. Tässä makee. Teitä oli kummin nimi. Siinä blokkeja. Anakki. Martti. Sherkoukki. Share Martti. Hyvän näköistä. Kaikesta saa ettei paljon hienomman näköistä, kun katsoo videokuvan kautta. Niin. Harkitpa vaan siitä, kun sille pistää videolle. Niin. Se on. Yksinkertainen asia. Joo, eli sunnuntai päivä ja äsken käytiin tuossa keskustassa Kuopiossa markkinoilla. Ei sieltä löytynyt mitään sieltä. Paljon ollut myyjiä ja lähdetään koittamaan rispiä taas vaihteista. Eipä tässä mitään. Muuta kumman. Katsotaan tuolla onko holareita lisää. Katsotaan Peikko mahdollista asemisekin kulukkeen tuohon. Yksi hampurilaisen, joka saattoi kulttuuri. Kyllä kovaa tunnetullut. Mulla on hyvä tulos. Naudanlihalla varustettu kebab hampurilainen. Sua pihän nähdä tuos. Tuos mitä käy. Tämä on tämä Peikko mahdollista, tämä on ihan perseestä. Tai muuta ihan ok, mutta siellä tuota nuorissoa pyörii ja ilkivallan tekijä, niin semmoista huhua on vähän liikkunut, että lopettavat koko radan. Niin jätetään roskia ja pilataan kaikki, mitä tänne rakennetaan. Ihan tuota, ja niitäkin mitä siellä on, pyörivät kiekkoja aina ehtivät ja saattavat varastaakin kiekkoja ja tuommoista, niin niitä on kyllä just tämmösten takia ne eivät olla huvite käydä hirveästi pelailemassa, että tämäkin on nyt varmaan kolmas kerta, kun tänä kesänä täällä koradalla on tullut käytyä, vaikka tämä tässä suht lähellä onkin. Mieluummin lähtee tuonne paremmalle radalle, missä ei
tarvi kahtoa sitä, kun vien niitä kiekkoja. Ja... No tosiaan niitä hevosia sääkytellään teillä. Siellä on muutama loukkaantuminen tullut aika pahastikin. Että... En tiedä, onko se sama porukka vai mikä porukka tässä pyörii ja mistä nämä tänne tullu. Että kyllä melkein järjestetään joka kerta, kun mennään pelaamaan, niin siellä tulee. Haluatko vaihella kiekkoja? Haluatko vaihella kiekkoja, missä on tuntemattomien nimiä? Että kyllä minä välillä kauempaakin tullut soittoja, niin eipä nyt ole vitinyt enää lähteä hakemaan. Niin antaa sitten pitää löytöjä ihan luvan kanssa, mutta vähän niihin olisi killattaa aina, jos niissä numero sattuu olemaan. Sitten jos ei numeroa ole, niin sitten nyt on eri asia. Tuskin sille löytyy omistajia, mutta... Vierelle. Mä teen vielä siitä samman päin. No ei. Niin. Doktor Schacke. Sieltä. Tullaan vasemmalle, mutta tullaanko? Kops. Open. Sitten tuoretta leipää. Tuoretta leipää yhtiä. Leipäkasista vetäis kiekoja. Ei ollut reikää kesken. Vähän sammaa oiretta. Kato, kato. Ruppee tämä reikki. Makeilla tämä alle. Tässä mennään. No. Otetaan tällä tämä perinteinen. Ai liian oikki. Voi vittu. Semmosta jöötä, että oksat pois. Maksia vähän ja katsotaan nyt tuleeko massia. Mikäs tässä on? 19.
Se olisi ollut jo sopiva tuo 20. Jei, meni taas. Siinä meni rahat. 5/5 €. Katsotaan se ruvaa. Ei se mä tunnu. 10 se napsa.